Noniin, morjesta vaan. <coughs> niinku tota... Tossa jo suunnittelinkin, että saisi tähän jyrsimeen kannen jotenkin kiinni, ja pääsis aja, ajamaan sillä noita kanavia vähän tuota, niin sinne päin jo isoimpia, isoimpia pois, niin tota... Mulla on tämmönen kulmarauta, tämmönen iso kulmarauta. Mä ajattelin, että jos mä tätä voisin hyödyntää tässä. Olisi kyllä hyvä, kun ois semmonen säädettävä säädettävä, millä tätä tota säätämään vähän kulumaa sitten tuohon noin. Ja jos mä tämän yrittäisin tämän kannen tähän saada niin niin sitten jotenkin kiinni, niin, niin. ja varmaan saan kiinni, mutta suurin ongelmahan tässä on se, että tämä kansi pitää saada tosiaan kal kallistettua vähän tälleen kaltevaa asentoa tähän näin. Niin se on niin ehkä se suurin ongelma tässä hommassa. Niin tota, pitää vähän suunnitella tätä, miten tämän tähän nyt sitten saisi. Ja, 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 tänne pitäisi sitten tänne, tänne reunaan saada sitten vähän, vähän jotain tänne tukea alle, että se saataisiin tohon sitten sellainen kivasti tälleen vaateriin ja vaateriin oikeeseen kulmaan ja napakasti kiinni, että päästä sitten laittaa tuohon jotakin, millä päästä porailleen noita reikiä sitten, niin tota, tota, tota jotain sen, suuni sen tyylistä olisi nyt suunnitelmissa. Ja <coughs> mulla on tota tämmönen, <coughs> tämmönen sarja, missä on pinnapultteja ja sitten kiintystärpeitä, vaikka minkälaisia muttereita ja tuommoisia korokepaloja ja T-muttereita noihin uriin tämmöisiä tankoja ja muuta, niin tota... katotaan mitä mä keksin. Mä yritän nyt keksiä jotain, että miten se saataisiin siellä hyvin kiinni ja oikeeseen asentoon, niin, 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 Ensin nyt ainakin tämä pitäisi saada tää kuluma, kulumalevy tonne pöytää kiinni ja... Siitä se pitäisi sitten lähteä liikkeelle, niin tuota... Katotaan, kohta, mä vähän suunnittelen, että miten tämä lähtisi, niin tota... Palataan hetken päästä. No niin, homma on vähän edistynyt tässä, tota, tai edistynyt ja edistynyt, mutta tota, tälle alkaa jo vähän olla kiinni tuossa paikallaan vähän ja tota, vähän muutin sitä tekniikkaa, miten meinasin alun perin laittaa kiinni, meinasin sillä tällaisella kulma, laittaa kiinni, mutta se on nyt täällä. Näin päin, eri päin. Ja sitten siihen on ruuvattu. Mulla oli tämmöinen, mä oon tehnyt tämmöisen palikan aikoina. Ihan just näitä juttuja varten, että porasin siihen vähän lisää reikiä. Tuolla onkin pari pulttia tuolla sisällä, niin kannepulttien reijistä mä pääsen vetää sen tähän kiinni. Ja täällä on nyt sitten kahdella pultina nämä kiinni keskenään, niin pääsee, pääsee, tätä kulmaa tässä sitten kääntämään tarpeen mukaan erilaiseksi. Ja todennäköisesti mä joudun sitä vähän säätääkin. säätääkin. Ja tota, nyt se on siinä sillä että mä pääsen kaikki, kaikki kanaviitin tuota käsiksi, käsiksi, tässä tota sellään, että ei tarvii irrottaa tota, siirtää välillä kanta tota kantta tuossa, pöydässä. Et se on niinku käytännössä siinä. Tämä pää ei ole millään kiinni ja tämä tuntuukin tätä, kun tälleen taputtaa, niin tää värisee vähän. Niin, niin tänne mulla nyt on suunnitelmissa sitten mun täytyisi täytyis tänne tehdä nyt jonkinlainen sitten vielä semmonen, semmonen. tähän alle. Ja sitten puristaa se siihen sitä vasten vaste toi kansi kiinni, että saataisiin tää pää tuettua. Ja täällä päässä joko yhdellä, yhdellä, pultilla tää tuossa niinku pöydässä kiinni, niin tänne päähän on vielä sitten, tulee toinen kiinnitys sitten vielä, vielä semmoisella käpälällä. Mutta tota, tää nyt on vähän tässä, minun pitäisi vielä saada tää kansi niinku ensin vaateriin noin päin. Sitten minun pitäisi saada se oikeaan kulumaan tämä tämä, tota, tämä kansi niin näin päin tähän. Ja sitten minun pitäisi vielä tota, saada, saaha niin tuota, suoraa suoraan, tähän pöytään sitten niin tässä suunnassa, että et, et, mun ei tarvi sitten kotolla pöydällä vaan mennä tota, yhtä, yhtä liikettä sitten siirtää tälleen, niin me, me päästään joka kanavassa oikeaan kohtaan sitten menemään tuosta poraamaan sitä. ja, ja, ja Katsotaanhan nyt, miten tästä ruppeeko tästä on. Kyllä tämä on hyvältä näyttää, kyllä tämä tästä. Aika yllättävän tukeva kiinnitys on jo nyt, vaikka ei oo kun, kun kun Noin tuossa vasta vähän niin kuin valeessa ja täällä päässä ei ole mitään. Kyllä tämän tuntee sormissa tosiaan kyllä, että se tärisee tossa, että, tai värisee sellainen. Tää ei tää pää lepää missään, se on irti täältä. Vaikka näyttää, että se lepää tuossa noin, mutta nämä on irti vielä kaikki tosta. Että se on pelkästään tämän puolen varassa tuossa noin. Niin, niin katsotaanhan, onnistusko tämä tälleen. Tässä aika paljon säästäisi aikaa siinä vinguttamisessa sitten, että tota, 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 olisi aika jees. Mutta ei mitään, minäpäs kuulkaa suunnittelee tähän nytte. On jossain vaiheessa heittokello laitettava tuohon kiinni, että me pääsen sitä mittaamaan, että se on suorassa oikeaan suuntaan, joka suuntaa, niinku suorassa. Ja, ja, ja tääpä, me miettimään tämpää tuentaa. Toi nyt onkin helppo, helppo toi. Tänne mä ajattelin, että mä laitan sinne, niin tota, sinne laitetaan joku tämän tyylinen tohon noin. Tulee tommonen se on ehkä johonkin tuohon kohtaan. Ja, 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 tänne taakse tulee sitten semmonen tuki, tuki siihen ja sitten ruuvataan siitä puristus kiinni, niin se on edes kahdesta kohtaa sitten kiinni, niin se on jo ihan hyvä alaku. Mutta joo. Tännäköstä hommaa. Sitten on vielä eri juttu, että miten me mahutaan minkälaisella terällä tuosta tekemään. Ja ja, ja sen kanssa. Se on sitten seuraava juttu, mutta ei vielä murehita sitä. Mutta katsotaanhan, minä vähän suunnittele. Mulla ei oikein ole semmoista hyvää, semmoinen pitäisi olla semmoinen säädettävä, säädettävä semmoinen niinku tunkki, koneistajan tunkki, taikka, no joo, sellaiseksi hän sanoo, että semmoinen kierteellä säädettävä semmoinen, että saisi tohon sen hyvin säädettyä ja, ja, ja sillä saisi sen tarvittaessa vaikka vähän säädettyä sitten sitä korkeuttakin sillä painatettua, niin olisi hyvä. Mutta mulla ei ole sellaista, niin mä koitan nyt keksiä jotain siihen. Mutta katsotaan, katsotaan, mitä mä keksin. Eiköhän se tästä sekin selviä. Mutta palataan taas. Mä en, tässä, viitti kuvata tätä ährästä ja mietiskelyä, kun tässä menee aikaa ihan hirveästi. Niinhän ne monesti noin koneistajat sanookin, että se, että koneet, koneet, ja laitteet ja kappaleet on aseteltu paikalleen, niin se vie sitä aikaa ja sitten se itse koneistaminen onnistuu hyvin tai nopeasti, kun tota, kaikki muut on ensin patulointu, Niin, niin, niin. Tässä saattaisi tulla monta tuntia pitkä video, jos minä tässä nyt kaikki kuvaisin. Niin. Mä koitan vähän tälleen, tälleen tota, pääkohdat näyttää teille tässä hommassa. Mutta ei mitään, palata. No niin, <coughs> nyt mulla on toi kansi tuossa vähän niinku paikallaan. Ja tota, tänne laitoin, tänne tein tämmösen virityksen, tämmösen kiinnityksen. Tuolla alla on, siellä on semmonen alumiinipalikka ja sit siellä on tota, tommonen rakotulkin, tämmöisestä rakotulkista tämmönen liuska millä on sitten säädetty, että tämä on niinku vaaterissa ja sitten tämä on nyt säädetty, että tämä on niinku suorassa tässä penkissä tälle, tota, sivusuunnassa, ettei se ole kallella tai vinossa ja tota, pari sataa se tarkkuudella varmaan kumpaakin suuntaan, about suurin piirtein tuolla heittokellalla ja täällä on tosiaan tämmöinen toinen kiinnike nyt vielä, että... aika jees. Ihan hyvä on nyt tuo kiinnitys tuossa ja... Ja, ja, Ei mitään, nyt sitä täytyy ruveta sit suunnittelemaan, että millä sitä ruvetaan noita reikiä tekemään. Niin tota, mullahan on tämmönen, tämmönen avaruuspää tohon noita, että tommone, tommonen, tota, mikä tämä nyt on nimeltään, toi säädettävä, saadettava, teräpää kuitenkin. Ja sit mulla on tällaisia teriä, niin tämmöisellä terällä ja tolla, niin sillä voitaisiin ehkä päästä tuohon sitten tänne tota, menemään tänne kanavaa ja tota, nuo pinnapultit pinnapultit pitää vaan ottaa pois eestä, mutta ne on mulla siinä vähän niin kuin, me on vielä tota imusarjaa tuohon vähän vähän niin kuin mallailu, että miten se siihen asettuu ja tota, ne on sen takia siinä vielä ja, ja, ja Niitä varmaan jo tuottaa vähän pois eestä. Mutta tota, joo, ei mitään, ihan hyvältä näyttää. Ainut, että nyt sitten vähän arviosta laitoi tämän, nyt tämän kulman tähän, tähän että, että, et, mä, mä nyt katson, että miten se rupeaa sitten tota, muodostua tuo kanava tuonne tällä kulmalla. Ja säädän sitten tuosta, mä saan säädettyä tätä kulmaa nyt sitten, sitten tota, ja, ja. ja. Säädän sitten sitä kulumaa sen mukaan, kun tarvii. Että, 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 tota... Mä luulen, että se ei ihan ole nyt semmonen. Mä tiedän, tämä on joku seitsemän. Oliko tämä muistaakseni seitsemän ja puoli astetta suurin piirtein, tämä kulumat tässä kannessa, mutta tota, se nyt ei sano sitä, että mä siihen seitsemän ja puoleen asteeseen haluan sen tehdä tehdään, niin tota, se on niinku se, kun ei ole, ei ole hienoja suunnittelukoneita ja laitteita, niin pitää vähän sellainen perustuntumalla tehdä, että, että et, miten kaukana ollaan sitten esimerkiksi vesikanavista tai muuta, että miten päästään vähän ruvettaisiin käyntää tai muuta, niin niin. niin sellaista, sellasta tässä nyt sitten seuraavaksi. Mä en tiedä, tiedä tota, vieläkö mä tähän videolle nyt sitten laittasin, laittasin tota itse koneistushommaa. Mutta joo, katsotaan, en ole varma. Joko julkaisen tämän videon nyt tämmöisenä tai sitten laitan vielä tota koneistushommaa tähän näin, mutta... mutta, mutta nyt me lähden joka tapauksessa käymään, Sepon kanssa tuossa lenkillä vähän ja tota, sitten mietitään, mitä sen jälkeen tapahtuu. Mutta ei mitään. Tässä vaiheessa kuitenkin jo kiitos, kiitos tästä videoseuraamisesta ja, ja, ja palataan seuraavalla videolla taas. Morjes!